Okei, saanko sanoa? Moi, mä oon Tiia Kauhajoen yhteiskoulusta ja mä oon 7 liikuntaluokalla. Moi, mä oon Vili Kauhajoen yhteiskoulusta ja mäkin oon 7 liikuntaluokalla. Me ollaan tekemässä nyt munakasta. Ja se sopii hyvin vaikka aamu- tai iltapalaksi. Tai vaikka ennen reenejä. Tähän munakkaaseen tulee vuolukanaa, tomaattia ja juustorastetta. Mulla on tässä 3 kananmunaa ja 3 ruokalusikallista maitoa ja mä kaadan sen tänne. Mausteita laitetaan oman maun mukaan, mutta mä laitan tänne pippuria ja suolaa. Ensiksi laitetaan pannulle margariinia. Paistin panno on sitten kuuma, kun se hiljenee. Ja sitten munakas alkaa olla valmis, kun se massa kokonaan hyytyy. Sitten laitetaan tänne vuolukanaa. Sitten laitetaan vähän tuoretta basilikaa. Lopuksi taitetaan munakas.